Oikein loistavaa helatorstaita. Dirty Racing Sirkus on matkannut Italiaan jo itse asiassa eilen ensimmäisen kerran. Eilen Divaria ja tänään F2. Aika ajo starttaa käyntiin samalla kun sieltä jo ensimmäiset lähtevät radalle. Hypätään Lopitin kyytiin. Williams kuskin. Aurinkoiselta näyttää ainakin aika ajon puolen. Ja toivottavasti kisakin. Hyvää iltaa myös sinne chatin puolelle. Hans Salosen saari siellä ensimmäisenä. Totta kai tuttuun tapaan. Ja Erkki V. iltaa myös ja tsemppiä kisaan. Pistetilannetta voitais käydä ensimmäisenä hieman läpi. Suvereenissa johdossa tällä hetkellä PRC Toni 142 pistettä. Ja heti tallikaveri Haasilta F1 Fetsku siinä toisena 116 pistettä. Fetskulla on tänään paikka, itse asiassa hänellä vaihtunut hieman tuo nimi, eli NLR Fetskusta on kyse. Fetskulla kuitenkin paikka tänään kirjaa tuota eroa kiinni, nimittäin Toni ei ole gridillä. Eikä myöskään kolmantena oleva PRC Pena 70 pisteellä. Monzassa ollaan. Torstai 1.6. on sitten päätös osakilpailu Azerbaidžanissa, eli Bakussa. Eli viimeisiä viedään tämän kevätkauden osalta. Siellä chatissa heti ensimmäisenä päästäänkin sitten jututteluun Hans Salosen saaren kanssa. Meidän perheessä totuttu olemaan ensimmäisenä maalissa. Ja tänäänhän siihen myös taas on mahdollisuus kuin Erkki V. Alfa Romeolla. Kaasupohjassa Monzan pyhättöä legendaarista F1 tai moottorirataa ylipäätänsä. Loppitilla aika ajon ensimmäinen yritys menee jouluisesti sanottuna pipariksi. Mutta hypätään tallikaverin jollen toisen Williamsin kyytiin. Hän aikakierroksella on tällä hetkellä. Ja likasta rakkautta sitten Tontsakoon puolelle. Siellä pikku tilausnappi ollut herkillä helatorstain kunniaksi. Siellä toisella sektorilla nyt ilmeisesti annetaan vain tilaa. Tilaa nopealla kierroksella oleville, mutta tosiaan pistetilanteesta kun vielä uudestaan puhutaan, niin Toni 142 pistettä ja Vetskulla sitten tuo 116, joten mikäli Vetsku tänään ottaa täydet pisteet, niin Bakuun on sitten jonkinlaista panosta, sillä Toni ei tänään ole paikalla. Lapland Wolf mainitsemisen arvoinen eiliseltä oli eilen paikkaamassa Divarissa varakuskina ja aivan loistavasti kolmanneksi. Siellä rangaistuspisteitä tai sekunteja jaettiin ihan yllin kyllin myös allekirjoittaneelle, mutta Lapland Polk sitten ajoi erittäin loistavasti puhtaan ja varman kisan. Ja olikohan nyt sitten aika lailla ensimmäinen podium, mitä sieltä Lapin susi nappasi plakkariin ja onnittelut siitä. Toivottavasti tänään menestys jatkuu, kun kerran tuttu rata jo eiliseltä kyseessä. Katsotaan mihin tuo Lapland Folkin aika ja se on kolmanneksi 1.27.14. Pikkuhiljaa noita aikoja tänne saadaan. 1.19.6.10 on nyt sitten tuo tämän hetken paaluaika ja se on Vetskulla. Hypätään hetkeksi Alfa Romeo kuski Erkki V:n kyytiin. Dirty Racingin ikänestori kyseessä. Nuoremmat seuraa vanhemman edes ottamuksia. Ja taustaa toki myös tuolta IRL-puolelta. Ei ehkä Formula 1, mutta muuten kisailun suhteen.
chatissäkin Lapland Folfia kehutaan eiliseltä ja kyllähän se on mainitsemisen arvoinen hienosti. Hienosti Lapin susi eilen teki mitä pystyi ja se riitti kolmanteen sijaan. Erkki V 124406, sillä oikeutetaan tällä hetkellä 9. tilaan. Tallikaveri Rase Boe myös tällä hetkellä, onko nyt sitten hitaalla vai nopealla. Lexax 04 tänään myös morjens pois ja Lexax otti sitten tuon toisen Red Bull-auton hyppysinsä. Katsotaan, meneekö se Red Bulli Lexan näpeissä nopeammin kuin Tampereen takakin. Tampereen takakin ilmeisesti kannustamassa Ruotsia tällä hetkellä. Hän ei leijonista perusta ollenkaan. Lexan ensimmäinen kierros ainakin meni hylyn puolelle. Vetsku varikolla ja Satumikin tällä hetkellä toisena. 1.20, 1.16 ja nyt on hieman vaikeuksia. Sitten Alatner kolmanneksi toisella Red Bullillaan. Tai on tällä hetkellä, olikohan tuo nyt sitten tästä kellosta. Nyt ei aina ota selvää, että onko se nopea vai en kerennyt katsomaan, että oliko tuossa outlappia. AlphaTauri kuski Lauritsio kuitenkin nopealla tällä hetkellä ja sieltä ei ainakaan aika tule parantumaan, nimittäin vauhtikin hiljentyy. Kartanee sitten varikolle. Jaha, siellä Hans Salosen saari vaan mainitsee, että fun fact, Erkki V on ajanut formula-autoa kyllä ihan IRL. En tiedä, onko hauska, mutta fakta, ja itse ei hauska, mutta erittäin mielenkiintoinen fakta. Tästähän on kiva, olisi kiva tietää lisääkin, että missä tämä on tapahtunut. Onko ihan Suomen maaperällä? Samalla kun hyppäämme Kloppitin kyytiin. Williams kuski tällä hetkellä kolmantena 1.20, 1.62. Ja ilmeisesti se on Teemu, joka hänen perässään Mercedeksellä tulee, jolla aika on 1.20, 1.94. Teemulla jää näköjään ratakartan mukaan ainakin matka tuonne ja nyt valitettavasti Kloppitillakin aikaa jo kierros hylätään. Ferrari kuski Hepsi 2 sekuntia tällä hetkellä jäljessä parasta aikaansa, sieltä tuskin on tulossa silloin enää parannusta. Alpine kuski Juti 1.28, 1.0. 7. sijalla tällä hetkellä, kun siellä nyt keltaisia lippuja on sektorilla 1 jatkuvasti, mutta ilmeisesti johtuneen vain siitä, että siellä on varikolle porukka menossa ja löpö loppu. '90-luvulla ajoin muistaakseni Alastarolla Formula Fordia joku sen kierroksen. Jotenkin ajattelin, että varmasti Alastaro tähän liittyy. Se olisi myös kokemus kyllä ihan itsellekin. Tai oikeastaan ihan millä kilpa-autolla vaan päästä ihan oikeaa tuollaista kunnon rataa ajamaan. Niin että reikä päässä. Niin kova, että tukka lähtee. Ja Jutilla ei parannusta ainakaan tule ja kartaakin suoraan varikolle samalla kun Aretsa lähtenee nopealle kierrokselle tästä näin. Tai eipäs lähdekään, siellä oli 1.21, mitä tuo nyt, oliko tuo nyt parempi aika. Hieman hämää välillä tuo kello. Rasebo tällä hetkellä kuitenkin parantamassa ja nyt katsotaan Alfa Romeo kuskin, että mitä
Mitä se kello näyttää tällä hetkellä siellä 13 ja monta sekuntia tuossa olisi varaa ottaa ilmeisesti. Onko täällä vielä lämmittely nyt sitten kuitenkin menossa? Ja sieltä lähtee itse asiassa nyt vasta sitten ilmeisesti nopealle. Ei, kyllä se parannusta tulee 20. Otan näistä nyt sitten selvää. No, kohtahan se nähdään sitten monensia siellä kukakin on. 1.21.978 Lexa 3.14 sijalle. Kaikilla muilla nyt jonkunlainen aika ainakin, paitsi Jollella. Ja Williams kuskilla nähtävästi oli outlappi menossa. Mutta hypätäs nyt. Sitten eipäs hypätäkään, nimittäin Vetskullakin ratakartta näyttää punaista. Satumikin tällä hetkellä toisena 1.19.893 Aston Martin kuskilla. Ja ainakin tuo ensimmäisen näyttikö siltä nyt sitten, parantiko edellisellä kierroksella nyt sitten tuota. Kuusi minuuttia, 6,5 minuuttia aikaa. Lyödä vielä aikoja taululle. Kohta hyppäämme takaisin tuohon Hepsin kyytiin. Radella ratakartta myös punainen. Paljon punaista ratakarttaa näkyy, vaikka pääosin on rata pelkkää suoraa, mutta muutama hieman haastava mutka täältäkin löytyy. Arretsa Aston Martin 1.26.37 tällä hetkellä aika oikeuttaa 8. sijaan. Katsotaan tuleeko sieltä Arretsalta sitten parannusta. Ei tule. Varikko kutsuu. Ja Alatnarilla ilmeisesti se sitten 40 tulee parannusta 1.26.82. Tossa on kyllä erittäin tiukka paketti 6 ja 12 välillä. Siinä ei montaa kymmenystä tai sadasosaa kavereilla eroa ole, joten saa nähdä mitä se sitten kisassa näkyykö se siellä. Vetsku tällä hetkellä kuitenkin pitää tuota paalupaikkaa yli 20 erolla kloppittiin. Lapland Golf lämmittely kierroksella, niin kuin myös Juti. Lauritsi AlphaTaurilla. Lähteneekö nyt nopealle kierrokselleen? Tässä eilenkin ensimmäisessä mutkassa pientä härdelliä siinä sattui olemaan, kun oliko nyt jos oikein muistan, niin Haas kuskeista jompikumpi siihen hieman pyörähti ja blokkas puolet kuskeista sitten hieman hitaammin ajelemaan siitä ja aina erikoisia episodeja tuossa ykkösmutkassa Monzassa. Ja eiköhän tänäänkin jonkunlaista kontaktia nähdä. Sitten kuinka isoa kontaktia, niin sen sitten aika näyttää. Toivottavasti ei kuitenkaan mitään sellaista, mikä lopettaa kisan kesken. Aika lailla samaa vauhtia, mitä pankkikierroskin on näyttänyt, tai tuo aika, tai paras aika, mikä Lauritsiolla on. Siellä vain 600 ero, tosin plussan puolella. Tässä mutkassa jos jossain sitten tulee se ero suuntaan tai toiseen, katsotaan nyt mitä kello sitten näyttää. Ja edelleen. Samaa aikaa sieltä tulee vain 1/100 ero, joten sija 13 pysyy edelleen.
Vetsku tällä hetkellä varikolla, niin kuin myös Kloppikin, ja sitten vielä Satu Miki on itse asiassa lähtemässä juuri nopealle. Hypätään nyt sitten Aston Martin kuskin kyytiin. Hänellä vielä kuitenkin on tuo paalupaikka varmasti tähtäimessä, niin kuin itse asiassa siellä vielä Hepsilläkään. No 40 tietysti Vetskun se on aika paljon, mutta ei tietysti mahdottomuus, mutta katsotaan mikä Satu Mikillä hänellä on. Ja no melkein 30 eroa, mutta sekään ei mahdottomuus ole. Ja erittäin hyvää syntymäpäivää sinne chatin puolelle Karanteeni Kossulle. Tunnetaan myös nimellä Lehtonen 69. Koko Dirty Racing ja yhteisö onnittelee. Juna menee tällä hetkellä 109 kilometriä tunnissa, eli se menee kovempaa kuin Lehtosen Williams Monzan suoralla. Tosin kyllä se hieman kovempaa näytti eilenkin menevän kakkossia. Satu Miki ei ainakaan paranna. Ainakaan tuon kellon mukaan. Pepsi varikolla. Mutta nämä kaksi kaverusta lähtevät kohta. Kohta sitten sille viimeiselle yritykselle. Siellä on tällä hetkellä Kloppikki lähdössä aikaisemmin. Hypätään nyt sitten Williams kuskin kyytiin ja sen jälkeen vielä tuo Vetsku. Ankarasti lämmitetään renkaita ja nyt sitten laitetaan hanattia koko Williamsin täydeltä. Vetsku 1.19.6.1.0, paaluaika Kloppit 1.19.8.6.1. Ja muutama kymmenys eroa on, jos Kloppit saa parannettua ja Vetsku ei. Ja tästä vielä saadaan aikamoinen taistelu tuosta paalupaikastakin. Hepsi, Juti, Lapland, Polf, Lauritsio ja Erkki, heidän aikaa jo on nyt tullut jo päätökseen. Sieltä ei enää uusia yrityksiä pysty tekemään. Ja mitä todennäköisemmin myös Mr. Siekkinen, sillä hän on varikolla tällä hetkellä. Ja tällä hetkellä Kloppit on parantamassa juuri tuota 20, mutta ihan se vielä ei riitä. Ja sieltä tulee sitten ratakarttaan punaista valitettavasti. Ja täällä vastaavasti sitten paalupaikkamies Vetsku 98 parantamassa hieman aikaansa. No nyt se näyttää kyllä aivan täysin samaa aikaa sektorin puolelta mitä aikaisemminkin, tuo nopeampi, mutta se nyt ei vaikuta suuntaan eikä toiseen. 1.19.6.1.0 on paaluaika, ellei tässä nyt sen kummempaa parannusta tule. Uskaltaisin väittää, että paalupaikkaa Vetskulta ei pois viedä, ja kyllähän sieltä pieni parannus tulee, 1.19.4.98. Se on kelpo aika ja aika suvereeni paalupaikka. Paalupaikka Vetskulle. Rade tällä hetkellä ainoana radalla, mutta todennäköisesti ei tule enää minkäänlaista aikaa eikä parannusta, joten meillä on tässä näin aika-ajon tulokset Monza F2 osalta. Ja peli nyt sitten ilmeisesti odottaa viimeisen asti, että saadaan Raden Mercedes tuonne pilttuun. Sen on siellä muutama kaveri radalla kyllä pyörimässä vielä, mutta katsotaan nyt sitten, mitä tässä vielä odotellaan.
No niin. Tässä siis meidän aika-ajon tulokset NLR Fetsku Haasilla 1.19.4.98. Kloppit Williamsilla toisena 1.19.8.61 ja Satumiki kolmantena 1.19.8.92. Siinä ei Kloppitilla ja Satumikillä ole kuin muutama sadasosa eroa. Hepsi neljäs, Yterade viides, kuudes, Alatnar seitsemäs, Jolle Die kahdeksan, Teemu yhdeksän, Juti kymmenes, Lapland Wolf 11, Mister Siekkinen 12, Aretsa 13, Laurizio 14, Rasipoe 15, Lexax ja 16, Erkki V. Aika perustavanlaatuinen aika-ajo. Hetken siinä näytti, että siitä saataisiin vielä aikamoinen taistelu tuosta paalupaikasta, mutta Vetsku sen lopulta sitten suvereenisti otti haltuun. Ja GP:n puolellakin näyttää kelin mukaan olevan aika lämmintä, ja sehän on tietysti kuskeille mukavampaa, kun saa auringon paisteessa paahtaa. Että mekaanikotkin seisoo siellä, kun Pohjois-Korean sotilaat, siellä ei rivit rakoile eikä härvätä. Pieni tauko, että kuskit saavat kisasetuppinsa laitettua. Ja sen jälkeen sitten F2 Monzan GP. Chatin puolella käydään jo pientä veikkausta. Erkki V ajaa pisteelle ja Juti seinille. Siellä on itseluottamukset kummallakin kohillaan, toisella enemmän ja toisella vähemmän, mutta joka tapauksessa kohillaan. Mikäs se parempaa? Kuin tosiaan sitten, mikäli veikkaus oikeaan osuu, ei voi olla muuta kuin tyytyväinen. Jere Haipille erittäin loistavaa torstaita myös sinne chatin puolelle. Kohta päästään sitten starttaamaan Monzan GP. Siinä tietysti nyt sitten katsotaan, että mitä tuossa ensimmäisessä mutkassa tulee tapahtumaan. Onko kuskeilla malttia? Malttia mennä se rauhassa. Ensimmäisessä mutkassa harvoin kisoja voitetaan, välillä toki sitäkin. Ja valot kun syttyvät ja sammuvat, niin siitä sitten tunnetusti hetki odotellaan ja sitten mennään. Vetsku kuvien mukaan saa oikein hyvän lähdön sen verran, että siinä ei sen kummempaa hätää tule, mutta kolme autoa rinnakkain tulee takaa kuitenkin. Ja siellä nyt ainakin Erkki V joutuu himmailemaan aika paljon. Nimittäin sen verran tukosta ensimmäisessä mutkassa on, mutta erittäin siisti lähtö kuitenkin. Siellä ei ainakaan näytä sen suurempia haavereita olevan, kun Satumiki ja Kloppitti taistelee tästä toisesta paikasta. Vetsku pitää tuolta johtopaikkaa ja nyt sitten tulee. Williams tulee tuolta ulkokautta ohi ja pieniä hipsuja siinä tulee samalla matkan varrella. Ja edelleen tulee ja se on vaan ajan kysymys, mikäli tuosta nyt sitten Aston Martinilta perä lähtee alta, mutta no sinne se nyt sitten meni. Pahoittelut jinksaamisesta, mutta onneksi Satumikillä ei se kummempaa siinä, vaan vauhti hidastui, eikä sen seinän kanssa tarvinnut sitten jäädä keskustelemaan. Siellä on nyt toisella sektorilla jotain tapahtunut, se on ja Jutin kisa tulee nyt sitten lopulta päätökseen ja se tulee niin kuin itse veikkasi, että seinillehän se
Seinillähän se päättyy ja valitettavasti näin on, ja se tarkoittaa sitä, että turva-auto tulee saman tien radalle. Ja sieltä nyt sitten Vetsku ja Erkki ottivat 5 sekuntia mieheen tuolla, mutta tässähän sen todennäköisesti no ei saanut kärsiä, ja tokihan sitä ei ilmeisesti tuossa saakkaan. Mutta siinä ei tosiaan kauan mennyt, kun... Ja nyt on kyllä... Mitähän siellä nyt tapahtuu? Semmonen torikokous Monzan radalla, että alta mummot ja papat kahvi tippuu. Vetsku aika röyhkeästi veti sitten kaikkien ohi. Ja onko tämä nyt sitten sitä kuuluisaa EA Sportsia? Tällä veikkaan, että ei tiedä selostamossa kukaan yhtään mitään, mutta ei tiedä kyllä varmaan radallakaan. Mutta penalteja siellä nyt joka tapauksessa on, jos tässä nyt kisa jatkuu ihan muuten normaalisti, niin... Sitten menee ja sieltä sitten tuomaristot napsivat niitä ylimääräisiä pois, mutta joka tapauksessa katsotaan nyt sitten, että kuka sai mitä. Vetsku 5 sekuntia, Alatnar 5 sekuntia, Aretsa 5 sekuntia, Erkki V 5 sekuntia. Vitosia pukkaa. Se on vain harmillista nimittäin siinä sitten, jos ja kun joutuu siellä varikolla käymään, niin sehän sitten kärsitään, vaikka se olisi kuinka epäreilusti tullut. Ja Juti kysyy jo, joko saa pelin poistaa. Vielä on yksi kisa. Mutta kieltämättä on kyllä nyt erikoinen kisan alku tähän. Ainakin näillä näppylöillä, niin turva-autokin pysyy radalla edelleen. Siellä kyllä. On tämä sellainen ihme maa välillä tämä EA Sportsin pelimaailma, että oksat pois. Toki turva-auto tuli radalle ihan aiheellisesti, mutta se mitä tuossa... Lähtösuoralla sitten tapahtui, en tiedä oliko siellä nyt sitten. Jääty odottamaan, että Pablo liikkuu. Sillä turva-autoahan ei tietysti ohittaa voi, mikäli hän kerää sitä nippua kasaan. En tiedä, mene ja tiedä. Siellä vielä Mr. Siekkinen on tulossa, mutta saa varmasti hyvin nopeasti kiinni tuon letkan. Ja mitä todennäköisemmin sitten jatketaan kisaa tämän kierroksen tiimoilta, tai tuolta lopussa. Mutta pientä polemiikkia. Semmoista se on välillä. Sitä tässä Taattorkin ihmettelee, miten Vetsku voi olla ekana, vaikka kävi kerran äsken varikolla, ja siinä oli nyt jotain käsittämätöntä oli, että siellä oli torikokous tosiaan menossa, siellä sumppia höristiin ja Vetsku sitten veti siitä kaikkien ohitse. En tiedä, tuliko se vitonen nyt sitten siitä vai tosiaan siitä, kun meni varikolle, nimittäin useampi sai tuon 5 sekuntisen varikon ylinopeudesta, oliko se sitten oikeasti ylinopeutta vai jotain muuta, mene ja tiedä, mutta kisa jatkuu. Uusinta lähdö. Lähtö häämöttää, turva-auto tulee sisälle. Ja nyt sitten Vetsku hepsi Lapland Folk Alatner Rade siinä viiden kärki. Vetsku laittaa lappua lattiaan. Ja katsotaan nyt sitten, mitä tällä kertaa tässä ensimmäisessä mutkassa tapahtuu. Viimeksi se meni erittäin siististi. Ongelmat alkoivat vasta kierroksen lopussa ja kyllä näyttää edelleenkin.
menevän aika siististi. Vielä muutama kaksin taistelu tulee ja nyt sitten se oli Teemun Mercedes, joka sitten spinnaa sinne radan ulkopuolelle. Mutta muuten näyttää siltä, että kaikki muut pääsivät jatkaan matkaan. Ja täältä tullaan sitten neljän rypäleessä. Kuka uskaltaa tulla pisimmälle tuohon seuraavaan shikaniin ja haastaako joku sieltä? No ei ainakaan tällä hetkellä, itse asiassa sieltä kyllä sitten Mr. Siekkinen ja Erkki saavat kaksin taistelun aikaa ja Laurizio vielä siinä samalla myös. Ja nythän Laurizio spinnaa ja samalla myös Alfa Romeo, oliko se Erkki, joka sieltä hiekan kautta meni. Action Saxon ja hieman saatiin nyt sitten kuitenkin tuohon kierrokselle, mutta tällä kertaa jokainen pysyy sen verran ehjänä, että ainakaan keskeytyksiä tai turva-autoja ei tule. Hepsi haastaa Alapnaria, joka tällä hetkellä hienosti Red Bullilla toisena. Ja Vetskulla tällä hetkellä nopein kierros, se nyt tuskin tulee jäämään tuollaiseksi, mutta on muuten saanut hyvän eron jo tehtyä 3 sekuntia Alapnariin. Ja Vetskun tosiaan jos tuo 5 sekuntia pysyy kisan loppuun ja siinä nyt tullaan rinta rinnan Ferrari ja McLaren 2000-luvun tahtiin. Siellä itse asiassa Raden Mercedes nyt spinnaa sen verran, että vauhti hidastuu ja sija vaihtuu 8. Ja täällä taistelu jatkuu edelleen Lapland Polkin ja Hepsin välillä. Tosiaan olin sanomassa sitä, että kun Petsku kävi jo hartit laittamassa alle, niin mitä todennäköisemmin, jos ei turva-autoa tule, niin tulee ajamaan loppuun noilla renkailla. Rengassääntö on täytetty. Mutta katsotaan nyt sitten vielä, että mitä tässä tulee tapahtumaan. Jollella murheellinen alku myös. Tällä hetkellä 25 sekuntia. 14 olevan Laurizion, joka nyt aika isku etäisyydellä on tuossa Erkin Alfa Romeolla. Siinä ei kummallista virhettä tarvitse tehdä, kun ero tai jopa sijoitukset vaihtuvat. Teemulla hieman harmillinen tilanne myös tuolla. 3.60. Teki Mercedes temput tuossa ensimmäisen shikanin jälkeen. Siksi sija vasta 12. Ja täällä mennään. Satu Mikki oppikirjamaisesti ottaa tuosta Lexan päänahan. Seuraavana sitten siinä olisi YT Rade. Mercedes kuski, kun tullaan tänne toiseen shikaniin. Satu Mikillä ainakin tuota vauhtia on ja näyttää myös siltä, että pikkuhiljaa tahtoo iskeä ja ottaa tuon yhden paikan tuolta. Seuraavana sitten olisikin siellä sitten nämä Raase Boe Alfa Romeolla. Nyt se ohitus sitten mitä todennäköisemmin tulee. Vielä ulkokautta ohitus ja sitten pääsee kuitenkin omalle linjalle tuohon ennen Radea. Satu Mikki 8. Seuraava Raase Boe Alfa Romeolla. Areca 6. Kloppit 5. Hepsi 4. Lapland Wolf 3. Ja on tällä hetkellä nyt ottamassa Alapnarin päänahka. Ja kyllä muuten tullaan hienosti ohitse. Siipi auki eikä Alapnar voi tossa tehdä mitään muuta kuin katsoa vaan, kun Lapin Susi jatkaa erittäin loistavia otteita eiliseltä, jolloin podiumpaikka ensimmäinen sellainen muistaakseni tuolla divarin puolella varakuskina. Ja toista olisi heti perään tarjolla. Sijoitusten nousuja ja laskuja pyydetään. Onko nyt sitten kuinka myöhäistä vai ei, mutta joka tapauksessa kuvien ulkopuolelta Lexa ottaa 5 sekuntia. Ja mitä todennäköisemmin ainakin eilisen perusteella se on juuri tuo ensimmäisen ykkösmutka, ensimmäinen sikani, joka poikki nyt siellä on vedetty, sieltä nimittäin napsui aika monelle eilen se 5 sekuntia. Lapland Wolf 8. sijaa tosiaan ylemmäs
Arretsa 6 sijaa, jollalla sitten taas punaisella tuo 8 tuolla. Rasepoakin erittäin loistava startti ollut, 7 sijaa parempaa suuntaan. Hyvin pysyy Aladner tuossa Lapland Polfin perässä, mutta riittääkö nyt sitten tässä tuo suora vauhti ihan siihen, että ohi päästäisiin, ei pääse. Sen verran hyvää vauhtia oli tuossa McLarenilla, mutta Vetsku menee menojaan 4,7 sekuntia, itse asiassa 4,8 jo. Ero tuohon Lapland Folfiin, joka toisena. Ja se tuskin ainakaan tulee siitä kaventumaan niin kauan aikaa kuin tässä taistellaan podium paikoista, nimittäin Lapland Folf, Aladner, Kloppit ja vielä Hepsikin. Kaikki neljä ovat tässä isku etäisyydeltä toisistaan. Ja mikä sen parempaa? Ja muistetaan nyt tosiaan se, että Toni ei ole tänään ajamassa. Pistetilanne. Pistetilanne oli seuraavanlainen, eli Tonilla on 142 pistettä ja Vetskulla 116, ja se tietysti kaventaa, mikäli sikäli Vetsku tämän kisan voittaa ja ottaisi vaikka tuon ylimääräisen pisteen nopeammasta kierroksesta, niin aika lailla kaventuu sitten tuo. Kaventuu Toniin tuo pisteero. Ja se tarkoittaa sitten sitä, että pakussa on kova taistelu mestaruudesta. Tällä hetkellä Kloppit 96, 122, 738 muistaakseni. Juuri ehti häipymään tuo luku tuosta. Nopein kierros, ja tässä nyt tosiaan kyllä taistellaan kovasti tästä kakkospaikasta. Ja tällä hetkellä Aladner kuitenkin kuittaa itselleen tuon. Mutta Lapland Folfilla ja Kloppitilla ei ole tuota... Mitä todennäköisemmin se oli tuo 5-sekuntinen. Kyllä, 5 sekuntia siellä on kaikilla. Mutta hyvää kilvanajoa. Hepsi hieman kauempana, mutta kuitenkin iskuetäisyydellä siinä mielessä, että tässä ei tarvitse paljon kolistella, kun Ferrari on myös neljäntenä tuossa sitten mukana. Sieltä Kloppitti sitten haastaa Lapland Folfiakin, ja nyt käy hitaalla. Nyt käy McLaren hitaalla, kun joutuu tuohon kanttareiden päälle, ja juuri kun äsken Hepsistä sanoin, niin siellä on nyt, ja onko menossa, menee kummastakin ohi. Ferrari-kuski nousee kolmanneksi kerralla samalla suoralla, kun Lapland Folf ja Kloppit taistelee, ja nyt valitettavasti, nyt se meni, se ohitus sitten siinä. Lapland Folf saa juuri ja juuri väistettyä onnekseen tuon. Mutta valitettavasti Hepsi pyörähtää, kun aivan täydellinen ohitus Kloppitin ja Lapland Folfin ohitse. Se on kuin suuri mahdollisuus tulee suoraan syliin ja sitten sen pudottaa pää edellä lattiaan. Aladner toisena Red Bullilla 6,5 sekuntia Vetskuun. Kloppit 2 sekuntia Aladnerin perässä. Hieman tuo nyt sitten hajosi tuo taistelu tuossa, kun Hepsikin pyörähti, ja siinä pientä epävarmuutta Kloppitilla ja Lapland Folfilla oli, mutta Arets Aston Martinilla noussut hienosti neljänneksi. Hänelläkin tuo 5 sekuntia valitettavasti tuolla on. Katsotaan nyt sitten, että miten nuo vaikuttavat. Koska varikollahan tuo tietysti sitten kärsitään. Siellä on Salosen Tsaari chatin puolella. Kehu meikäläisen kielikuvia, ja se on kyllä tässä omissa ajoissa tullut sen verran monta kertaa nyt todettua, että siinä olen erittäin hyvä. Siellä nyt sitten Teemu vai Rade? Teemu siellä valitettavasti spinnannut, mutta matka jatkuu. Yksi keskeyttänyt on, ja se on Juti. Valitettavasti ensimmäisellä kierroksella, josta sitten aika nopeasti tosiaan tuo turva-autokin tuli radalle. Meidän oma Pablo
Vetsku jatkaa tällä omaa matkansa. Kunhan nyt vain laitteet tulee ehjänä maaliin. Loistavasti ajanut myös Alatnar. Toisin sanoen Rantala. Oliko viime vai toissa kilpailussa, kun ruvettiin kääntämään kaikkia muidenkin nimimerkkejä toisinpäin, että mitä sieltä tulee. Ja Rantalastahan tulee Alatnar. Toinen Red Bull-kuski Lexa tällä hetkellä kymmenentenä. Lexa siis paikkailee tällä hetkellä Morjensia, joka on Ruotsin liput kasvoissa ja saloissa kannattamassa Ruotsia, niin kuin teki myös Euroviisuissa. Tällä kertaa laji vaihtunut jääkiekkoon. Suuri Ruotsi-fani. Ja Salosen saarelta tulee faktaa chatin puolelle. Tästä porukasta Teemu ajanut pisimpään dörtiä. Oli mukana jo ensimmäisellä kaudella keväällä 20. Itsekin ensimmäisenä kautena kuin ajoin oli F1-sarja. Oliko ensimmäinen No Assist-sarja, mikä dörtissä oli. Ja sinnehän sitten meikäläinenkin meni ja Teemu oli jo siellä. Muistan kyllä. Tosiaan kaverin sieltä. Ensimmäisiä varikkokäyntejä nyt sitten niin sanotusti kisanomaisia varikkokäyntejä käydään. Teemu, nimittäin juuri mainittu. Hardit alle ja Lexa saman tien, samoin hardit alle Red Bullille. Ja katsotaan nyt sitten, Alatnar tosiaan myös kävi tuossa varikolla. Onko siellä nyt sitten 3 sekuntia? Ei, siellä on 5 sekuntinen. Mitenkä työ nyt sitten menee? Yleensä ainakin nuo 5-sekuntiset saa kärsiä varikolla ja eSportshan ei tunnetusti tunne painiketta on tai off, kärsitkö vai ei. Miksi sitä ei nytten tuossa sitten ole kärsitty, en tiedä, vai tuliko tuo nyt sitten vasta siinä kun meni varikolle, siinähän sitä ei voi kärsiä. Joka tapauksessa siellä on 5 sekuntia nytten pankissa. Lapin Susi ja Aretsa saman tien kumpikin varikolle yhtä aikaa ja sinnehän hardia tietysti laitetaan alle. Ja Aretsa kyllä kärsii tuon 5-sekuntisen nyt sitten tuolla pois. Itse asiassa kaikki muutkin, joten hyvin todennäköisesti tuli sitten Alatnarille varikon ylinopeudesta. Joku voi chatissa sen sitten sanoa. Kyllä Hans Salosensaari varmistaa tuon. Se on kun on tottunut tämän kauden siihen, että oikealla puolellani on erittäin loistava kommentaattori, joka kertoo kaiken, mitä itse ei näe. Ja nyt kun sitä ei ole, niin on aivan orpona. Mutta se sallittakoon näin erikoispäivänä Lehtoselle. Onnittelut tosiaan syntymäpäivän johdosta. Kymmenen sekuntia Vetskun ja Klopitin ero. Se on paljon se. Kisa puolessa välissä noin. Tai itse asiassa hieman ylikin jo. Tai itse asiassa minun matikkapääni mukaan se on täysin puolessa välissä. Joskus olisi parempi olla hiljaa, mutta välillä sitä voi tietysti lämpimikseen korjata omia sanomisiaan. Sieltä sitten päivän, tai itse asiassa historian ensimmäinen poliittinen vitsi ilmeisesti Salosen saaren puolelta. Ja siellä orpolla on vielä oikealla puolella joku. Ja näinhän se taitaa olla. Sen verran paljon eroa on nyt tuolla Vetskulla ja toisena ajavana Klopittina, että Vetsku voisi aika rauhallisesti ajella maaliin, nimittäin Vetskuhan kävi jo ensimmäisellä kierroksella laittamassa hardit alle ja sen verran rattimies varmasti kyseessä on, että pystyy ajamaan loppuun noilla, jos ei nyt, kun ei tarvitse nimenomaan taistella tai painaa aivan täysiä, voi hieman säästellä.
vetsku näitä nuoria. Kovia nousijoita varmasti suomalaisessa e-sports-maailmassa formuloiden suhteen. Todella paljon nuoria ja nälkäisiä. Aika sitten näyttää, keillä ura jatkuu ja keillä sitten muut asiat vie voiton, mutta tällä hetkellä ainakin näyttää todella hyvältä. Siellä on paljon hyviä kuskeja tulossa. Mainittakoon nyt sitten vaikka lisäksi vielä, vaikka Vetskun lisäksi, myös puoli Aslak ja sitten myös ESM puolelta Larppa, joka jo jonkinlaisen pienehköön elävän legendan maineeseen tältä kaudelta on noussut. On sen verran hienoja otteita varsinkin alkukaudesta näyttänyt. Lapland Fall of Alatnarin ohitse hienosti tuossa ensimmäisessä mutkassa, ensimmäisessä sikaanissa oikeastaan, ja Alatnar sitten ilmeisesti yrittää saman tien kuitata, ja nämä kaverukset ovat kyllä koko kisan ajaneet kilpaa keskenään, ja on kyllä hieno nähdä, että se nimittäin tapahtuu vielä puhtaasti. Kumpikin on kokeneita Dirtin kuskeja kylläkin, joten siellä ei ihan pienestä välttämättä hätkähdetä, vaan osataan hieman höllätä tarpeen vaatiessa. Pator mainitsee, Antsa ja Aslak ajoi 22 kierrosta mediumilla. Tuuri kävi, ettei puhjennut. Ja kyllä, tänään nimenomaan taisin, oliko puoli Aslakin YouTube-videon katsoa, missä niin sanotut highlightit. Ja siellä lopussa näkyy, minkä verran siellä on haassin alla renkaita. Ja hieman rupesi ehkä siinä pienimuotoisesti positiivisessa mielessä harmittamaan, että siellä ei renkaat poksahdellut, kun itsellä se kisan alku meni ihan pipariksi, vaikka vauhtia oli. Joutui sitten vähän taktikoimaan omasta tyhmyydestä johtuvia asioiden vuoksi, mutta joka tapauksessa siellä 80% näytti ja on nimittäin puhjennut renkaita pienemmästäkin. ...75 kuluman jälkeen on pelkkää noppaa, puhkeeko heti vai 7 kierroksen päästä, ei vaikuta miten ajaa. En tiedä, olenko koskaan ajanut 80 tai renkaita siihen asti, että siellä on 80% kulma. Mutta ehkä joskus vielä sekin nyt sitten tulisi koettua. Ero edelleen Vetskun ja Klopitin välillä 11 sekuntia, joka tarkoittaneen sitä, että Vetsku nyt tosiaan hieman ehkä himmaillut tai sitten... No, eipä tuossa tilanteessa nyt tarvitse muuta kuin kontrolloida kisaa. Erkki V, joka antoi tilaa Klopitille erittäin loistavasti ja herrasmiesmäisesti. Satumikki kolmantena tällä hetkellä mediumit alla ja mitä todennäköisesti tulee kohta vielä varikolla käymään. 10 kierrosta vielä matkaa. Vielä Alfa Romeo Racebo ainakin kävi varikolla ja sitten hyvin kisan aloittanut Hepsi. Mutta sitten pieni spinaloinen tuli tuolla juuri loistavasti tehdyn tuplaohituksen jälkeen. No siinä sitten sijoitukset hieman tipahtivat, mutta matka sen kun jatkuu. Lauritsio sijalla 12 Alfa Taurilla, Lexa sijalla 13 Red Bullilla. Teemu tulee Mercedeksellä täällä sijalla 14. Tässä kohti juuri Teemullakin pieni lapsus kävi ja Mercedes heitti 360 astetta. Ei onneksi katon kautta. Ja juuri äsken, kun sitten, onko siellä nyt tosiaan Klopitti tulee, just meinasin sanoa, että onko siellä tapahtunut jotain sen verran, että kun hetkeksi käänsin selkäni tuosta, mutta Klopitti tulikin varikolle, niin kuin myös Mr. Siekkinen sieltä 4. Samalla kun Lapland Polf ja Alatnar ottavat pikkuhiljaa taas noita omia paikkojaan.
kummallakin hardit alla, eivätkä tule käymään varikolla enää. Siekkinen tippuu sijalle 9. Ja Alatnari ja Lapin suden ero 1,5 sekuntia. Alatnarilla tosiaan on tuo 5-sekuntinen, mikä tuli varikon yli nopeudesta. Mutta täällä meno jatkuu Vetskun tahdissa. 17 sekuntia on Satumikin ero. Siinä saa käydä Vetsku vaikka hampurilaisella jossain välin. Ja jatkaa sitten kisaa, jos nälkä yllättää. Mikäli mennään näin. Turva-auton tullessa radalle, niin kaikki muuttuu. Se voi silmän räpäyksessä. Ja chatissa käydään taistelua puhkeamisista ja ajotyyleistä. Mitä todennäköisemmin puhutaan formuloista. Täällä kuitenkin meno sen kun yltyy. Jolle tällä hetkellä siellä 8-15 kierrosta ajetuilla hardeilla, kun Mr. Siekkinen sitten nappaa tuon päänahan. Tai ainakin yrittää aivan loistavasti, jolle pitää puolustaa tuota asemansa, sijoittaa autonsa tuohon. Ei täysin oikeaan laitaan, mutta melkein kuitenkin, ja se on ulkopuolelle Siekkisen mentävä. Ja sehän ei sitten enää onnistunutkaan ohituksen saralta, ja edelleen jolle pitää tuon 8. paikkansa Williamsilla. Mutta Siekkinen pysyy kyllä perässä. Ja on itse asiassa aivan vaihdelaatikossa kiinni. Se on nyt oikeastaan ajan kysymys muutenkin, kun tuo rengaskulma ja ikä, mitä sitä on käytetty ja kovuus on aivan toista luokkaa. Valitettavasti nyt kuva hieman jätti nyt sitten arvailujen varaan, että miten tuo ohitus sitten tapahtui, mutta mitäpä sitä ihmettelemään, kun se kuitenkin nyt sitten tapahtui ja siististi vieläpä. Hepsi Ferrarilla ilmeisesti nyt kyllä tulossa myös Jollen ohitse. Kaartaako Jolle nyt tässä jossain vaiheessa vielä, ei ainakaan nyt varikko kutsu missään tapauksessa. Siellä on nyt sitten Teemu ilmeisesti taas Mercedeksen kanssa pyörähtänyt tuolla. Ja nyt tulee taas, tuleeko sitten, ai siinä Hepsi oli lähtenyt ohittamaan tuolta ulkokautta ja siihen Jolle kuitenkin sitten koukkasi eteen. Onneksi siinä ei mitään tapahtunut ja sitten tuli Siekkisen ohitse, mutta Siekkinen nyt sitten kuittaa saman tien ilmeisesti tuon oman paikkansa, kun päästään vaan tuohon toisen sikaanin alkuun. Kyllä, Siekkinen on siellä sisäpuolella ja Jollen on pakko antautua. Seuraavana sieltä tulee sitten Ferrari-kuski Hepsi, joka aivan varmasti haluaa tuon sijansa nyt ottaa. Äsken se oli jo lähellä. Kova on suora vauhti kyllä Jollellakin, tosin sieltä takasiipeä saadaan auki sekin, ja se olisi kyllä temppu, jos saisi vielä tuon etusiivenkin auki. Pyytään Rade 3 sekuntia kuvien ulkopuolella, ja nyt hieman tuossa suoralla Hepsi jää, mutta katsotaan nyt sitten tässä, mitä onko noissa nyt sitten paljonkin eroa, kun täällä Vetskut on tullut hakemaan softitalleja. Niillähän se on kiva sitten ajalla kyllä loppuun. Samalla myös Satumiki on tehnyt saman tempun, eli siellä on nyt sitten ne Vetskulla ja Satumikillä softit alla, ja niillä mennään sitten kisan loppuun. Ja mitä todennäköisemmin sitten jommalla kummalla näistä tulee se nopein kierros olemaan. Täällä Lapland Polt ja Alatnar jatkavat peräkkäin, ero on tosin jo 2,5 sekuntia. Nyt siellä, onko nyt Hepsi? Kyllä, valitettavasti. Hepsillä oli hyvä kyyti jälleen kerran tuossa noin, mutta sitten se
Liiga puristaminen ilmeisesti koituu kohtaloksi. Mr. Siekkinen kahdeksantena jälleen hyvää kisaa ajaneena. Hänhän tuli kesken kauden F3:sista tänne F2:iin. Satumikin 1-2-1-4-5-6 on sitten nopein kierros. Ja sitä nyt sitten jäädään ihmettelemään, että saako tuo Vetsku sen sitten kuitenkin itselleen. Tällä hetkellä se tosiaan Satumikillä on ja se tarkoittaisi sitten sitä, että tuo ylimääräinen piste sitten tulee sille nopeiden kierrosten, nopeimman kierroksen ajajalle. Välillä on suomen kieli vaikea myös suomalaisille. Lapland Polpin ja Alatnarin ero on kaventunut tuossa itse asiassa jopa sekunnin. Se oli 2,5 sekunnin paikkeilla tuossa äsken vielä. Nyt se on 1,5 sekuntia sieltä 4 ja 5 samassa kuvassa kaverukset. Suht saman verran on renkaillakin niin sanotulla hardikaisilla ajettu. Ja Vetsku ottaa nyt sitten nopeimman kierroksen 1-2-1, jotain 2-3-2 taisi olla. Joten tällä hetkellä kiinni 26 pisteessä. Hirveitä taistelupareja täällä ei nyt radalla tällä hetkellä ole. Ihan muille jakaa, mutta muutama kuitenkin, jolle ei Lauria kaukana ole. Hieman yli sekunnin tuo ero on, mutta siinä ei nyt vielä päästä sen kummempia taisteluita näkemään. Kaikilla se turvallinen sekunti ainakin on. Itse asiassa aivan jokaisella on vähintään se sekunti, joten DRS-ääkään ei täällä kukaan saa tällä hetkellä auki. Ellei sitten ole noita kierroksella ajavia. Mittauspisteellä juuri 1-2-1-1-4-1. Vetskun uusi ja nopein kierrosaika. Ja sillä tietysti ollaan jatkuvasti tiukemmin ja tiukemmin kiinni tuossa yhdessä ylimääräisessä pisteessä, joka tarkoittaisi sitten sitä, että 116 pistettä, 137 pistettä olisi sitten Vetskulla tämän kisan jälkeen, mikäli voitto ja nopein kierros napsahtaa plakkarissa. Ja sitten se olisi 5 pisteen ero Toniin, jolla on 142 pistettä. Joten Pakun osakilpailusta ensi viikolla. 1.6. päätös osakilpailusta saadaan sitten erittäin jännittävä ja vielä tallikavereiden kesken. Silloin kannattaa olla paikalla ja tehdä popparit valmiiksi. Ja kyllä, Antsa. Hans sanoi aivan oikein, morjens on. Ruotsia kannustamassa, on se laji kyseessä mikä tahansa. Euroviisut tai jääkiekko, se on Ruotsi. Ruotsi, mikä lämmittää sydäntä tamperelaisella. Alatner nyt ottanut hieman kiinni Lapland Folfia ja hienohan tässä olisi nähdä. Nähdään vielä pientä kisailua heidänkin välillä, tosin Alatnarilla tuo sakko 5-sekunttinen on. Radella 3 sekuntia, Hepsillä 5 sekuntia ja Lexalla 3 sekuntia. Nyt ensimmäisessä sektorissa jotain siellä on tapahtunut, oli hetken aikaa keltaista, mutta ei ainakaan kuvien perusteella.
Mitä maata mullistavaa. Siellä nyt sitten Rade Mercedes sanoo sitten kesken sikanin, että enpäs menekään. Ja Ferrari jää siihen, hepsi jää kans ihmettelemään, että mitä tässä tapahtuu. Ja nyt sitten painetaankin lappua lattia kuitenkin lopulta. Ja hepsi nyt sitten, ottaako tässä nyt sitten ohituksen. Pientä osumaa siinä kyllä tulee Mercedeksen ja Ferrarin välillä, mutta kumpikin jatkaa matkaa. Siinä tuli se semmoinen ihme ja kumma tilanne, missä minä olen. Tiedän varmaan kuluneella renkailla niin sanottua pientä lukkoa siellä saattanut tulla. No ei niillä ole kuin 9 kierrosta ajettu noilla hardeilla, nehän on parhassa terässä. Mutta nyt hepsi tekee oikein loistavan ja hienon ohituksen tuosta ulkokautta ja saa sen verran hyvän exitin. Itse asiassa saako Rade hyvän exitin sen verran, että tulee nyt sieltä ohitse jo tässä, mitä ei ehkä kannattaisi tehdä, kun vasta sitten täällä DRS-alueella. Teemu kuvien ulkopuolella 3 sekuntia ja sitten Radella siipi auki ja katsotaan kuinka nopeasti. Ja sieltä aika nopeastihan sitten tulee Mercedes Ferrilta ohi ja aikamoista kissa- ja hiirileikkiä. Katsotaan nyt sitten, että kyllä se aika vaikeaa nyt on mennä tuo. Joku siinä nyt sitten tökkää tuolla Mercedeksellä, onko se sitten ajotyylissä vai missä, mutta joka kerta Ferrari pääsee aivan tuohon rinnalle. Ja vaikka siinä pientä osumaa tulee, niin kyllä tulee pojat mallikkaasti kuitenkin rinta rinnan. Eikä siinä kumpikaan jätä matkaa kesken ja edelleen tullaan, mutta nyt sitten hepsi antaa jo pienen armonpalan, että menen nyt ensin. Viimeisellä kierroksella juuri Vetsku Haas kuski, NLR Vetsku 98 ilmeisesti, NLR eSports tiimi, niin kuin juuri äsken sanoin, että vaikeaa suomalaisille myös tämä suomen kieli. Joka tapauksessa napannut Vetskun riveihinsä. Ja tossa juuri aikaisemmin mainitsinkin, että erittäin loistavia nuoria kuskeja kyllä Dirtin sarjoissa ajelee justiinsa. Juuri nimenomaan Vetskuja. Siellä on puoli Aslakia ja Larppaa ja toki siellä on muitakin hyviä nuoria kuskeja. Toivottavasti siellä uraa. Ja siellä pyörii itse asiassa nyt rengas vallikin eSports-maiseen tyyliin. Tosiaan onkunlaista uraa eSportsin piirissä. Toivottavasti nuorille kuskeille on tulevaisuudessa tarjolla, kun tässä tulee sitten F2 Monzan osakilpailun voittaja. Suvereeni sellainen. Vetsku 98 kloppitti 5 sekunnin päästä Williamsilla hienosti toiseksi.